yrittäjien sosiaaliturvaa tulee parantaa esimerkiksi siten, että työttömyyskorvaukselle pääsee helpommin konkurssitilanteessa tai kun liiketoiminta muuten epäonnistuu. Kannatan niin sanottua Viron veromallia, tai ainakin sen pohjalta Suomen olosuhteisiin räätälöitävää ratkaisua. Se tarkoittaa sitä, että yrityksen voittoja verotetaan vasta sitten, kun omistaja ottaa rahoja omaan taskuunsa. Tämä jättäisi voittovarat yrityksen kassaan investointeja varten. Se synnyttäisi lisää liiketoimintaa ja kasvattaisi työpaikkojen lukumäärää. Myös arvonlisävero tulee muuttaa maksuperusteiseksi. Maksuperusteisuus tarkoittaa sitä, että sen sijaan, kun tänä päivänä yrittäjälle ja liikeyritykselle syntyy velvollisuus tilittää arvonlisävero valtiolle silloin, kun kaupat tehdään, niin se velvollisuus syntyisi vasta silloin, kun yritys rahat saa. Tämä olisi oikeudenmukaista ja tämä parantaisi yritysten kassatilannetta ja toimintavarmuutta ja myös nostaisi yritysten riskinottokykyä ja sillä tavoin mielestäni parantaisi osaltaan työllisyyttä. Minusta ylipäätään valtiovallan tulee puuttua mahdollisimman vähän liike-elämän toimintaan ja antaa yrityksille vapaus kilpailla markkinoilla ja sitten jälkikäteen reguloida ja säädellä toimintaa, mikäli ylilyöntejä tapahtuu. Mitä vähemmän valtio puuttuu yritysten toimintaan, sen paremmin.